Katto palaa. Tuolta asehdetta puut. Tarvittavan kovuuden. Kuka on Kristiina? Nyt on kyllä takajeesiä luultavasti. Ne. Tämmönen video on Iisa-Viisalle. Iisa-Viisalta. Hyvin ärhäkkää. Täällä et anna silleen hipsutella sitä käyntiä, vaan vielä sitä ihan reippaasti. Ai se hiki, jee. Hei Sönkkö. Hei Sönkkö. Toimintaa, Alma. Tää ihan oikeesti. Ei se pääse. Hyvä! Väärä laukka, mutta ei se mitään. Se mitä? Namu painaa. Namu jaksaa. Hyvä Essi. Ei missään nimessä. Onko sun saatu ihan pakko laulaa? Onko se musiikkiluokalla? No sitten sä et ainakaan saa laulaa. Nuori vastaan vanha. Sinua kiusataan. Hyvä on Doopus. Onhan Soma. Soma. Se on ehkä masentunut Pasodopus. Kookospähkinä lauluja. Onko ikioma? On iki oma. Siis kultakaloja. No tyhmä. Reeta! Ai niin se pallo on